Tervetuloa Äänipodcastin pariin. Mun nimi on Lieminen ja tässä jaksossa vieraana on immersiivisen äänen spesialisti Tomi Pietilä. Tutustuin Tomiin yli 20 vuotta sitten, kun hän äänitti meidän Heaven and Hell -yhtyeen albumin Hollolan Petrax-studiolla. Sen jälkeen Tomi on syventynyt entisestään monikanavaiseen ääneen ja oli tosi mielenkiintoista kuulla syväluotaavasti, mitä immersiivinen ääni oikeastaan on. Äänipodcastissa mukana Genelec, Orelo, M-Sonic. Mä oon tehnyt kaiken monikanavana. Okei. Okay. Ihan kaiken. Eli aina kun mä miksannut, niin mä oon tehnyt vähintään 5.1, josta sitten syntyy sivutuotteena se stereo. Niin just. Eli siitä on nyt se, 20 vuotta. Joo. Kyllä. Niin mä pompin tässä varmaan vähän, koska kaikki äänitteet, mitä sä täällä näet, nämä on monikanavaa. Lukuun ottamatta noita vinyylejä, mitkä on tuolla nuorakassa. niin tää on hyvä. Ja tavallaan itse asiassa stiilinä niin konserttitaltiointi, jossa asetelma ei ollutkaan se, että sulla on yleisö ja sit bändi niin kuin stagella. Yeah. Vaan sä oot tässä, kuulija on sen kaiken musan keskipisteessä. Niin just. Ja tää oli jotenkin semmonen, että siitä ei ollut paluuta, jolloin mä sitten, itse asiassa eka oli Eppujen Elävänä stadionilla, eka versio, niin siihen mä kuuntelin tosi paljon referenssinä Gabrielin Growing Up Livea, jossa oli myös tämä sama estetiikka, eli kuulija on koko sen tapahtuman keskipisteessä. Että sulla musaa voi tulla mistä päin vaan, vaikka se on live-konsertti. Joo. Ja se jotenkin viehätti ja vei mennessään sitten, niin se on ehkä sellainen merkittävin, mikä on niinku ollut, jos niinku ajattelee, että mikä on itselle ominaista, niin just se monikanavaisuus ja se, että kun miksaa, niin lähtökohtaisesti miksataan sitä sillä hetkellä kuluttajalle maksimissaan vietävissä olevaa kanavamäärää. Niin just. Se on ollut se, aina mulla se. Ja sen jälkeen se sitten niin kuin meni luonnollisesti 5171. Sitten meni vissiin 714 ja nyt me ollaan täällä, niin mulla on 924 käytännössä tämä kuuntelu. Okei, mahtavaa. Ja oliko niinku, sä kerroit, että sä olit siellä La Fabriqueissa Ranskassa siellä Alan Myersonin sessioissa viikon seminaarissa, niin se oli niin kuin puolivälissä tätä 10 vuotta sitten. Joo, niin miten niinku, sä tietenkin niinku tekee nimenomaan sitten monikanavasta tuotantoja, niinku paljon leffa-ääntä ja muuta. Kyllä. Se oli, ja sinne mä lähdin nimenomaan sen takia, koska hän oli ainoa niistä opettajista, jotka tuli sinne 5.1 kulmalla. Okay. Ja nimenomaan monikanavaääni kulmalla. Ja se oli se, minkä takia mä halusin sinne lähteä. Yeah. Ja koska mä oon aina ollut enemmän tämmönen just, mua on kiinnostanut enemmän loppuformaatti. Ja just se, että miten se on mahdollista, kun se, että miten, että tavallaan niin kuin, että koska mä en ole ollut mikään musiikkituottaja sinänsä koskaan. Vaan silloin kun mä oon aloittanut, niin mä oon lähtenyt nimenomaan teknikkonäkökulmasta. Että tavallaan se kaikki tekniikka. Ja se on jotenkin vaan viehättänyt. Se oli tosi hyvä, koska hän oli tehnyt sit ensimmäisen monikanavaisen leffascoren Gladiatoriin. Joo. Ja se oli myös viimeinen, minkä hän teki analoginauhalla. Ahaa, wow. Et siinä oli tämmönen hauska tämmönen. Sen takia se soundaa niin hyvältä. Niin, että no ei lähetä tähän analogi versus digitaali, koska sitten meillä loppuu internetistä bitit kesken. Että Niin just. Ei, se on mielenkiintoinen tavallaan taitos ollut kyllä varmaan. Siis voi kuvitella, mä muistan, että jossain koulusta, kun mä olin tuolla Metropoliassa valmistuin äänittäjäksi, sieltä taisi olla semmoisia, puhuttiin näistä elokuvatuotannoista ja musasta kanssa, niin että miten se niiden elokuvien levitys fyysisesti on jossain vaiheessa ollut tosi
erilaiset, kun ne on siis fyysisesti kopioinut niitä keloja, jotka painaa siis, ne kakut painaa ihan helvetisti. Kyllä, joo. Ja niitä on lähetetty sitten ympäri maailmaa sitten, ja se on ollut niin kuin logistisesti iso juttu. On, ja ymmärtääkseni edelleen ne menee fyysisinä kopioina. Okei. Leffat. Mä en ole ihan mutta siis mulla on vähän tämmöinen, tai sitten se on mennyt jo siihen, että ne ladataan ikään kuin, mutta ne tiedostot on joka tapauksessa isoja, koska puhutaan niin kuin ihan eri resoluutiosta. Se riippuu siitä teatterin tekniikasta. Jossain on niitä semmoisia tyyli IMAX tai jotain digitaalisia tykkejä. Joo, mä en ole siitä mä en ole perillä. Että... No tämä onkin äänipodcast, niin, joo, mutta siis tässä niin kuin palataan myöhemmin tähän, mutta on hauska sinänsä anekdootti, että mä oon tänä vuonna tehnyt ensimmäisen lyhyt elokuva äänimiksauksen, joka lähti sitten kiertämään maailmalle, ja se sai maailman ensi-illan Tribecan festareilla New Yorkissa. Okay. Ja nyt se oli viime viikonloppuna sitten Indianapolisissa. Ja se on ollutkin mielenkiintoista. Siihen mä jouduin sitten vähän niin kuin funtsiin sitä, että miten tavallaan se monikanava äänen toimitus sitten sinne niin kuin leffateatteriin, koska sehän on eri asia kuin tämä, missä me nyt istutaan. Tämähän on home entertainmentia, ja se on taas sitten niin kuin leffateatteri, jossa taas sitten niin kuin ihan eri lainalaisuudet. Niin just. Niin, Miten se menee? Se on jotenkin mielenkiintoinen se leffa-ääni ja se, niin kuin, miten sitä miksataan. Niin onko se näin, että tavallaan se taso on jotenkin niin kuin, kun sitä headroomia pitää olla tavallaan paljon, ja sitten, voitko sä vähän kertoa tätä? Mä en tiedä, mistä pitäisi alkaa tässä hommassa, mutta että se on niin erilainen se ajattelutapa, kuin jos mietitään. On vai ei ole, koska nythän kaikki mun mielestä tässä niin kuin sivutaan nyt seuraavaa aihetta, tai niin kuin mennään vähän eri aiheeseen, mennään tuohon Loudness Wariin. Just, no sitä mä ehkä meinasin, joo. Mä olin 2011, mulla on itse asiassa sertifikaatti tuolla, mä oon TC:n Loudness-sertifioitu tyyppi. Oli Bob Katz ja George Massenburg ja oliko siellä Thomas Lundi. 2011 Roomassa oli tommoinen 3-päiväinen seminaari. Ja se oli semmoinen niin kuin ton monikanavaisuuden jälkeen se seuraava tajunnan räjäytys, jossa sitten tajusinkin sen, että loppukäyttäjähän valitsee sen, millä voimakkuudella hän kuuntelee sen lopputuotteen. Vaikka masteroitsija jumalat vetäisi kuinka lyttyyn sen sun masterin ja soimaan näin läheisesti kovaa, niin mitä kovempaa se soi, sitä vähemmän loppukäyttäjä vahvistaa sitä omalla vahvistimella. Just näin, joo. Jolloinka jäljelle jää vain se kompressio. Mm-hmm. Ja tämä liittyy nyt oleellisesti kaikkiin toimitusformaatteihin, että pitäisi ymmärtää se, että niin kuin, miten se toistetaan siellä teatterissa. Ja siellä on niin kuin tietynlaiset portaat ja äänen voimakkuus määritykset sille, millä se toistetaan. Ja se pitäisi jotenkin siihen ikkunaan saada osumaan. Ja se oli tässä se. Ja nythän esimerkiksi, niin kun, jos taas otetaan pelkältä musapuolelta tämä Dolby Atmos, mikä nyt kaikki miksaa Atmosta ja näin poispäin, joka on terminologisesti ihan päin persettä, koska ethän sä stereokaan miksatessa miksaa MP3. Niin joo. Joo. Eli Atmos on kuljetusformaatti. Joo. Se ei ole tavallaan niin kuin mikään tämmöinen stereotaikka. Se niin kuin, no tästä on varmasti eri mielipiteitä, mutta mä oon jotenkin jyrkästi tämän kategorisoinut niin, että puhuttaisiin monikanava-äänestä tai stereosta. Niin nyt kun toimitetaan ADM-masteri, eli ADM-BVF on se tiedostomuoto, jossa tämä Atmos nykyään toimitetaan jakeluun. Niin siinä sun lähtökohtaisesti sulla on annettu speksit -18 LUFS ja -1 dBTP. Eli sille voimakkuudelle ja Truepeakille on annettu ihan selkeät tämmöiset niin kuin viitearvot, joita sä et saa ylittää. Ja tämä liittyy myös ehkä vahvemmin sinne elokuvapuoleen, jossa sielläkin on valitettavasti menossa Loudness War, siellä ei olla niin
tavallaan jyrkki ehkä sen suhteen, että se aina tasattaisi johonkin tietyn, vaan sen elokuvan tuottaja antaa sille toistoarvon. Tällä arvolla se pitää toistaa siellä leffateatterissa. Mm-hmm. Ja jotkuthan tulee ihan saatanan lujaa ja näin niin poispäin. Mutta me tähdättiin siinä nyt tämmöisen niin kuin broadcast-standardin, joka on -24, -23. Joo. Ja sitten vallitsevan musapuolen -18 väliin. Me otettiin muistaakseni -21 tai joku tämmöinen. Joo. Niin sitten ilmeisesti se nyt toimii yllättävän hyvin, koska tuolla etenkin näillä niin kuin elokuvafestivaaleilla, niin se on ihan villi länsi, miten niitä toistetaan. Varmasti, joo. Mutta nyt ilmeisesti se osuu aika hyvin. Okei. Et siinä on paljon tämmöistä niin kuin teknistä, tavallaan niin kuin tylsää tekniikkajargonia, joka pitäisi osata ottaa huomioon. Niin just. Ja sitten tietysti leffateatteri toistoympäristönä on ihan erilainen. Siellä saattaa olla ihan mitkä tahansa PA-kaiuttimet ja näin poispäin. Niin just. Se on vähän sitten niin kuin lottoarvontaa sitten, mutta nykyisin, tai nämä kaiuttimet, mitä mä käytän, niin jotenkin tuntuu siltä, että on aika hyvä tämä niin sanottu translation. Joo. Eli se, mitä mä kuuntelen tässä, niin tämä soundi välittyy tosi hyvin, menin mä sitten Meguruun taikka lasipalatsi tai tennispalatsi, mikä toi on. Miten sitten kuulokkeet tavallaan se puoli, miten se translate sinne? Erittäin hyvin. Okei. Okay. Mä en ole koskaan ollut mikään sellainen kuulokeihminen, että mulla on vanhoja kaiuttimia, mulla on Auratone ja sitten mulla on NS10 tuolla. Nyt mulla on tuossa Telefunkenin vanha monoaktiivikaiutin 60-luvulta. Yeah. Eli mulla on tää 924 ja mono. Yeah. Sitten mulla on kuulokkeita, mulla on tosi hyvät kuulokkeet, Sennheiserin HD 820, kun ne on suljettu ja niihin vielä toi tavallaan kuulokevahvistin. Yeah. Ja sitten kaikenlaisia on Neumannia, muuta Sennheiseria ja itse asiassa mä tykkään tosi paljon noista Applen AirPod Maxeista. Niin just. Niin kuin soundillisesti. Okei. Niin kuin, jotenkin nämä on valikoitunut sillain, että on helppo kuunnella vaikka puhelimen kaiuttimista, niin jotenkin se sisältö välittyy samanlaisena. Ei tule hirveitä ylläreitä. Niin. Se on kyllä, ja musta tuntuu, että sehän on myös kyllä yleensä kertoo siitä hyvästä miksausbalanssista myös, että silloin kun se miksaus on kohillaan, silloin se myös itsessään translate hyvin. Joo. Mennään vähän, tänään puhutaan tosiaan monikanavaäärestä nyt, niin miten sulla prosessi siis niin kuin käytännössä, miten se menee? Sä puhuit esimerkiksi, sulla saattaa olla vaikka jotain back-katalogi-asioita, niin miten sulle tulee failit ja kun mä en ole esimerkiksi ikin tehnyt, mä oon vaan kokeillut joskus Logicilla näitä Atmos-systeemejä, niin miten se niinku tavallaan, mikä on sun toimintatapa? Mä ehkä niinku miten sä lähtis purkaa tätä isoa kysymystä? No mä purkaisin tämän siihen, minkä sä jo tuossa sanoit, eli tämä translates well ja balanssi on kaiken A ja O. Joo. Kaikista tärkein on balanssi. Kaikki muu on niin kuin semmoista tavallaan sokerointia ja käärmeöljyä tai kultapölytystä sitten sen jälkeen. Mutta kaikista vaikein on balanssi. Niin just. Tokihan siihen vaikuttaa taajuusbalanssi, mutta ja ennen kaikkea sovitus ja kaikki. Mutta mä ottaisin tämän siltä kantilta, että se mitä miksaa, niin se pitää myös translates well, eli mitä se on se suomenkielinen termi on sitten, että se tavallaan kääntyy hyvin. Se, että se kääntyy erilaisiin kaiutinmalleihin tai kuulokemalleihin, niin sen pitää kääntyä myös erilaisiin kanavamääriin. Okay. Ja tämä on se, minkä mä otin silloin 20 vuotta sitten jo. Niin kuin ehkä, olisiko tässä ollut sokea kana löytää jyvän tyyppinen tilanne, mutta mä silloin jäin jumiin semmoiseen ajatukseen, että kun mä en voi vaikuttaa siihen, minkälaisella kanavamäärällä loppukäyttäjä tätä kuuntelee, niin mun täytyisi tehdä se miksaus niin, että vaikka mä tein 5.1, niin jos loppukäyttäjä kuuntelee sen stereona, niin sen pitää toimia siinäkin. Joo.
Ja se on niin kuin ollut se tavallaan mun punainen lanka. Ja silloin, kun se materiaali koodattiin Dolby Digitaaliksi, niin jotta se saatiin DVD-levylle, niin siihen Dolby Digitaalin metadataan annettiin arvot, miten ne takakanavat ja keskikanava alas miksautuu stereoversioon. Okay. Eli se oli jo silloin olemassa tämä tietynlainen niin kuin downmix-ajatus. Ja mä otin siitä kopin ja tein tavallaan oman, niin kuin mun Pro Tools-mikseriin tein semmoiset ruuttaukset, että samalla kun tuli 5.1, niin tuli automaattisesti tietyn ruuttauksen lopputuloksena tuli alasmiksattu stereo siitä 5.1. Joo. Eli mä tein käytännössä vain yhden miksauksen. Niin just. Jonka lopputuloksena tuli 2 erilaista tiedostoa. Okei. Koska silloin toimitettiin vielä erikseen stereomasteri ja 5.1-masteri. Yeah. Ja esimerkiksi vaikka Ylen broadcast-tuotantoihin edelleen ymmärtääkseni toimitetaan erikseen stereo- ja monikanava. Yeah. Niin mä ehkä aloittaisin tämän aiheen just sillä, että nämä 2 asiaa pitää ymmärtää. Eli pitää olla se niin sanottu lopputuote ensin hallussa, jotta ymmärtää, mitä kaikkea sulta vaaditaan. Mm-hmm. Ja sitten kun otetaan vielä nämä voimakkuusasiat ja muut, niin se on ollut ehkä semmoinen isoin haaste ainakin itselleni, että saada se tavallaan toimimaan niin stereossa, monossa kuin monikanavassa. Joo. Miten ootko huomannut sellaista, että jotenkin niin kuin viime aikoina, kun puhutaan tästä prosessoinnista esimerkiksi ja stereokuvasta ja kaikista tällaisesta, niin mä oon huomannut sellaisen, että tosi paljon keskustellaan siitä, että miten voidaan esimerkiksi vaikka sidechainaa erilaisia asioita, koska ne on toistensa päällä samalla taajuuksilla ja tälleen näin. Niin itse asiassa mä tajusin tuossa just ihan toissapäivänä, kun mä luin Sound on Soundiin, niin mä tajusin, että itse asiassa tämä varmaan kertoo enemmänkin siitä, että nykyään sovitetaan niin huonosti niitä biisejä, että siellä on se on ihan täynnä kaikkea, joka koko ajan krässää päälle. Niin, kyllä. Ja se oli mulle niinku iso aha-ilmys kanssa siitä tavalla, että miten paljon se hyvä sovitus auttaa siihen, se miksaa itseään. Kyllä, juuri tämä. Mä joskus leikkimielisesti juuri tälle sivuketjumiesten pumppausefektille lanseerasin itselleni tämmöisen termin kuin Ibiza Mix. Niin just. Ja siis sehän on itsessään mun mielestä ihan siis loistavaa. Mä ymmärrän sen estetiikan myös just tässä Ibiza-tyyppisessä jutussa. Ja se esimerkiksi tuossa uudessa Sound on Soundissa on mielenkiintoinen, eli se taisi olla nyt sitten, olisiko se ollut heinäkuu 2024 numerossa, mutta kuitenkin siinä on 8 eri huippumiksaajaa. Ja siellä on niin kuin Andrew Shepsia ja kaikkea tällaista. Ja ne sitten miksaa niin kuin saman biisin, missä on sellainen metallibiisi, missä on synthis myös mukana. Joo. Ja on niin kuin blast beatia, hidasta ja kaiken näköistä. Ja lopputuloksi on tosi erilaisia. Ja siinä on niin kuin just se, että huomaa hyvin tämänkin, että jotkut esimerkiksi siellä tosi paljon just niin kuin käyttää sidechain että saadaan pois niin kuin asioita vaikka basarin tieltä, mutta jotkut vetää sitten silleen, että se on niin kuin enemmän luomuna. Kyllä mä muistan käyttäneeni ehkä aina tämmöisiä, niin kuin, mä en muista, olisiko tämä ollut, mikähän se ruotsalainen miksaaja, joka oli tehnyt Britney Spearsia ja kävi kerran luennoimassa täällä Suomessa. Se oli se toi. No, nimi ei tule nyt mieleen. Mutta hän lanseerasi jotenkin semmoisen ajatuksen, kun on tämmöinen niin kuin artist supportive compression, jolla tavallaan niin kuin kompressio tehdään. Ja on tätä varmaan niin kuin monet Amerikan ihmeetkin kertonut ja lanseerannut, että sitä kompressioa tehdään sen vuoksi, että saadaan boostattua sitä performanssia. Se on niin kuin yksi tapa ollut, jolla mä muistan aika usein esimerkiksi laulua prosessoineeni niin, että
että sillä kompressiolla saadaan se enemmän niin kuin, ei välttämättä huohottaa, koska tämä huohotus on yksi semmoinen, mikä ehkä vähän ärsyttää nykypäivänä, mutta saadaan semmoista tietynlaista aggressioa siihen laulajan suoritukseen. Joo. Se vaatii joskus jotain sivuketjutyyppejä mukaan tai jotain, mutta sitten toinen on ihan niin kuin basistin ja rumpalin välinen yhteistyö. Niin just. Esimerkiksi, koska basso pitäisi kuitenkin olla musiikillisesti aika läsnä, ja sitten jos sä haluat sen pantsin siitä pasarista, niin käytännössä sun pitää vaan niin kuin silloin aina väistää sitä. Yeah. Ja näähän on niin kuin loistavia tekniikoita tällainen, mutta sitten se on ehkä enemmän tämmöisessä niin kuin rajummassa materiaalissa ja tavallaan missä on niin kuin paljon ruuhkaa. Mutta nyt kun meillä on tullut nämä atmokset ja ennen kaikkea nämä loudness-standardit sille, että me voidaan jättää sitä dynamiikkaa, niin silloin mun mielestä tämmöisten tavallaan keinotekoisten sovitusmenetelmien tarve vähenee. Niin. Vaan sä voit oikeasti jättää dynamiikkaa ja niitä matalia taajuuksia voi oikeasti olla siellä. Koska mitä enemmän sä limitoit sitä sun masteria, niin ekanahan kärsii botne. Koska kun sä nostat niin kun koko taajuusaluetta tiiliseinää vasten, niin tavallaan matalat taajuudet, saat kiinni ajatuksen. Niin, koska se on niin kuin väätää niin, koska tavallaan tämä matalat taajuudet vaatisi enemmän energiaa, mutta kun sulla ensin tulee katto vastaan niillä matalilla taajuuksilla. Just joo. Ja tämä on mua aina häirinnyt tuosta Loudness-seminaarista asti, kun silloin mä vasta tajusin tämän 2011, että tiiliseinässä tai brick wallissa ekana tavallaan sulla tulee ne matalat taajuudet vastaan. Ja silloin ne alkaa menee lusuun. Ja sä et voi mitään sille. Niin just. Sun ainoa keino välttää se, mun ymmärtääkseni, voi olla, että olen väärässä, mutta ainoa keino välttää on se, että sä lasket sitä voimakkuutta ja annat tavallaan dynamiikan säilyä. Ja tää on ollut, mä muistan, että mä oon opettanut vuodesta 2006 ehkä aihetta, niin mä oon oppilaille aina esittänyt esimerkkejä niin, että mä otan eri biisejä, mä tasaan ne samaan -23 LUFS ja otan eri vuosikymmeniltä eri tuotantoja. Sitten me kuunnellaan niitä samalla voimakkuudella. Yeah. Niin siinä on väistämättä leekot lattiassa jokaisella nuoremman polven ihmisellä, kun ne tajuaa, että tässä on kyse vain siitä, kuinka lujaa me kuunnellaan. Niin ja mitä lujempaan tasoon tai mitä voimakkaampaan tasoon se on masteroitu ja limitoitu se masteri, niin sitä vähemmän sulla on botneja siellä. Että on niinku, ja se on ihan tämmöinen niinku väistämätön, tai mä en ole ainakaan löytänyt keinoa sille, että miten niinku tavallaan tämän aiheen niinku välttäisi. Orelo on suomalainen ekspertti personoiduissa kuulonsuojamissa sekä korvamonitoreissa. Heidän tuotevalikoima on laaja ja on saanut heiltä aina tosi hyvää palvelua. Kaikille uusille asiakkaille nyt 15% alennus koodilla 2024. Tsekkaa lisää orelo.fi. Universal Audio Apollo X Gen 2 toivottaa kaikki käyttäjät tervetulleeksi korkealuokkaisen tallennuksen pariin. Tiedämme, että jokainen tärkeä yksityiskohta on kuultava lopputuloksessa. Uudet Apollo Twin X ja X4 mallit on varustettu erittäin korkearesoluutioisella audiomuunnoksella, Unison mikrofonietuasteella ja reaaliaikaisella UAD-prosessoinnilla. Voit tallentaa Neven, Apin, Manleyn, Autotunen ja muiden pluginneen avulla ilman latenssia. Apollo Twin X ja X4 tuovat vuosikymmeniä inspiroineen analogisoundi suoraan työpöydällesi. Myynti Universal Audio jälleen myötä. Hankin mun ekoiksi kaiuttimiksi Genelekin 1029, jotka rokkaa edelleen. Tutustu Genelekin laajan valikoimaan osoitteessa genelec.fi. Tästä tulee mieleen, mä olin joskus 2000-luvun alussa parikymppisenä tein niinku tuotantoja, tällaisia telkkarimainosmusiikituotantoja. Sillä mä niinku sovitin, välisävelsin ja sitten välimiksasinkin niitä. Joo. Ja meillä oli joku automainos, joku Nissan tai jotain, mihin mä tein jonkun kesäkatukuuma, jonkun trumpettiversio tai jotain. Ja sitten oli hyvä, tai silleen, että asiakas siis tykkäsi, eli siis meni maaliin niin sanotusti. Mutta mikä oli mielenkiintoista siinä, kun mä menin sitten katsoa, kun se masteroitiin sit siellä kanssa samassa pajassa, eli Music Makersilla tuolla Punavuodessa, niin siis ne vetäisi sieltä eka niinku, muistaakseni jostain yli 100 hertsistä niinku, kaiken niinku,
pois, ja sitten se limitoitiin ihan tappiin. Ja tästä tulee aasinsiltaa vaan tavallaan siihen, mitä sä sanoit, että tavallaan, että sieltä, kun sitä energiaa on niin paljon siellä, niin se saatiin paljon lujemmalle, koska ideana oli se, että se soi ihan samperin lujaa telkkarissa sit sillä mainostauolla. Niin, kyllä. Koska sitten kun siellä sitä botneja telkkareissa sanotaan keskimäärin, vaikka ei joosta, niin se oli vähän niin kuin aina turhaa se botne siellä. Että me saatiin sinne monta desibeliä lisää. Kyllä. Mutta mä en ole vaan ikin miettinyt, oli mielestäni loistava, niin kuin, jotenkin en mä laitellut sitä tolleen niin kuin visuaalisesti. Että. Joo, ja se on, että niin kauan kun puhutaan tavallaan tästä niin kuin täyden kaistan limitoinnista, mikä tulee siellä lopussa vastaan, niin siinä mielessä mä tykkään, että nyt on tullut tämä. Mä olin silloin, mitä tuosta on aikaa, 13 vuotta, niin mä olin ihan sitä mieltä, että silloin olisi pitänyt tulla musapuolelle tämä -23 standardi, joka on broadcast-puolella ollut. Ja. Koska se mahdollistaa just sen, että sulla voi olla sitä botneja todella paljon. Ja riippumatta siitä, millä sä kuuntelet sitä, niin se kuulostaa paremmalta, se dynaamisempi. Niin. Toki sä et pysty puhelimen kaiuttimella kuuntelemaan niin lujaa, mutta se kuulostaa paremmalta. Kannattaa vaikka kokeilla, mutta mulla on tästä, niin kuin mä oon tehnyt, mulla on lukuisia esimerkkejä siitä, että näin se vaan valitettavasti menee. Yksi, mikä on mun mielestä ollut mielenkiintoinen aha-elämys liittyen tähän, on se, että mä sain just Genelläkin uuden kuuntelun, ja mulla on ne 8341 ja sitten mulla on siinä se 7360 subbari. Joo. Ja mä en ole siis ennen tehnyt subbareilla oikeastaan ikinä, koska mä oon niin aina ajatellut, että on ollut huonoissa tiloissa, missä ei, niin kuin, se on tuntunut vaan epämääräiseltä, tai sitten ne ei ollut niin tarkkoja subbareita kuin tämä on, tämä Gensu-subbari. Niin nyt kun mä niinku kuulenkin se, mitä siellä on, niin sitten ei tule niitä ylläreitä, mitä joskus käy, että sä kuuntelet luureilta jollain siinä studiossa kaksitiekaittimilla. Sitten sä menet autoon ja sitten sieltä tulee niinku ihan hemmetisti botnematskua. Eli tavallaan se oli mulle aha-elämys siinä, että sä et välttämättä miksaakaan sitä botnea sinne niinku tavallaan, vaan se on siellä se jo. On siellä jo. Ja sitten se vaan se isompi, esimerkiksi vaikka klubin iso PA niinku tuo sen. Joo. Tai siis reproduce. Menee ihan finglessiin, mutta siis. Joo. Mä ymmärrän täysin, mitä sä tarkoitat, koska nyt me istutaan huoneessa. Voisin sanoa, että mä oon nyt 3 vuotta harrastanut tämän kuunteluviritystä. Joo. Ja tässä on käytännössä ekvalisoitu vain se, että left center rightin matalia taajuuksia on laskettu 1 desibeli ja korkeita taajuuksia 1 desibeli hyllyllä. Okay. Kaikki muu on täysin puukottamatonta. Wow. Ja tässä niin tosiaan kuulee äänitteiltä asioita, joita ei välttämättä ole. Mutta niin kuin jossain vaiheessa silloin kun mulla oli pitkä tauko tuossa 2015-2018, niin sit jotenkin se kääntyi niin, että mä ajattelin, että koska mä en juurikaan äänittänyt enää mitään, niin sit mä ajattelin, että okei, että no nyt mä lähden sit tutkiin sitä, että niin kun miten mä voin tämän kuuntelun saada semmoiseksi kuin mä haluan. Mä muutamia maailmalla pääsin kuulemaan niin kuin oikeasti tosi hyviä kuunteluita. Yeah. Ja jossa tavallaan merkityksellistä on se, että sitä ei ekvalisoida ns. Suoraksi. Koska se, että kun me lähdetään ekvalisoimaan sitä kuuntelua, niin meille tulee aina ajallisia niin kuin virheitä eri taajuusalueille. Mutta tässä mä jotenkin ajattelin niin, että tärkeintä on kellotus ja kaiuttimet. Yeah. Eli mulla ei käytännössä ole enää mitään muuta täällä kuin muunnin ja sen perässä kaiuttimet. Yeah. Tietokoneen jälkeen. Ei mitään muuta tavallaan ulkoista laitetta. Ja mä oon pyörittänyt tätä huonetta. Alun perin tämä huone oli toisin päin. Eli mulla oli etukaiuttimet tuolla ja takakaiuttimet tuolla. Ja tämä on sitten kääntyi tässä. Tästä ei ole varmaan vajaa puoli vuotta, kun tämä kääntyi sitten toisinpäin vielä. Ja
tämä niin kuin tavallaan kattokaiuttimet on sijoitettu niin, että se mahdollistaa tämän kääntämisen, okei, joo. Kääntämisen huoneessa. Niin just. Ja tätähän sä et voi tehdä, jos sulla on niin sanottu rakennettu studio. Just näin. Kun se fyysisesti rakennetaan johonkin tiettyyn asentoon, niin sä oot tavallaan siinä. Joo. Eli tämä on vähän tämmöinen niin kuin koe-eläinlaboratorio, jossa ihminen tavallaan niin kuin, toimii koe-eläimenä sille, että miten tämä kuuntelu muuttuu, kun näitä kaiuttimien paikkoja vaihdetaan ja korkeuksia ja kaikkea. Koska ja täytyy sanoa, että nyt on kyllä tyytyväinen ja olisin toivonut, että tämmöinen kuuntelu mulla olisi ollut joskus, sanotaan jo 20 vuotta sitten. Niin mutta tavallaan matka pitää kulkea, jotta ymmärtää, että mitä haluaa ja millä sen pystyy saavuttamaan. Niin. Miten mä oon miettinyt itse asiassa tätä niin kuin akustiikkajuttua monesti, että kun sulla on nyt te ette nyt kuulijat näe tätä, mutta täällä on siis huone, jossa on tänne suorakaitemallinen huone, jossa takaseinänä toimii tämän rakennuksen seinä, ja itse asiassa taustalla kuuluu ihana itäväylä tuolla noin, eli pahoittelut, jos vähän suhisee, mutta se on vaan kotoisa itäväylä. Niin. Niin tavallaan kun ne matalat taajuudethan menee, sit niinku, ne on tosi pitkiä ne aallot, niin meneekö se periaatteessa niinku tuosta takaseinästä ulos tuonne ulkomaailmaan ja sitten ei tule takaisin? Joo, koska siinä on ikkunat. Joo. Ja sitten toinen on se, että toi tavallaan 2 muuta seinää on sellaisia tosi kevytrakenteisia, jolloin tavallaan täältä matalat taajuudet lähtee minne lähtee. Ne ei jää pyöriin tähän huoneeseen. Joo. Mutta jo tässä huoneessa, niin kuin kaikissa huoneissa on aina tavallaan semmoiset tietynlaiset kuopat tai korostumat. Se, niin kauan kuin me ollaan sisätiloissa, niin niistä ei pääse koskaan eroon. Ja tässäkin pystyy huomaamaan sen, että jos mun etukaiuttimet oli tuolla ulkoseinällä, niin se kuoppa oli eri paikassa kuin, että nyt ne on käytännössä 4 metriä tavallaan tuosta niin kuin kantavasta seinästä. Niin silloin se kuoppa menee niin alas, että sillä ei ole mitään merkitystä. Yeah. Tai no mitään merkitystä on väärä sana, niin. mutta tämän niin kuin matalien taajuuksien toiston mä sain erilaiseksi ja ehkä aavistuksen paremmaksi niin kuin mä käänsin tämän toisinpäin. Okay. Kun mulla se kantava seinä on kauempana niistä pääkaiuttimista. Okei. Okay. Eli tämä oli semmoinen huomio, jonka mä tein sinne. Ja mähän en ole mikään akustikko. Niin ja mä en ole koskaan tavallaan opetellut. Olisi ehkä pitänyt opetella asiaa paremmin. Mutta mä nyt itse asiassa kävin, olisiko ollut viime kevättalvella, kävin Aalto-yliopistolla Tapio Lokin tämmöisen 5 opintoviikon akustiikan ja psykoakustiikan perusteet, joka valaisi mulle aika paljon niitä asioita, mutta mä oon aina miettinyt. Okei, mielenkiintoista. Ja sit on sitä myötä niin kuin yrittänyt opetella vähän mittaamaan tavallaan sitä, että niin kuin tuollaisilla mittaustyökaluilla, että mitä se kaiutin antaa ulos tähän huoneeseen. Ja sitten se vaan jotenkin pitää sovittaa tähän omaan kuulokokemukseen, koska me jokainen kuullaan sillä tavalla niin kuin me kuullaan. Mä en voi koskaan pistää Jaakon päähän sitä, että miten minä kuulen sen. Joo. Ja päinvastoin, se on täysin ääni on meidän omassa päässä. Niin. Se, mitä me kuullaan. Niin silloin, ja tästä päästään aasinsiltana juuri tähän mittaamiseen ja mittaamalla tavallaan sen kuuntelun suoristamiseen, joka ei ole mun mielestä se oikea tapa, vaan oikea tapa on viettää aikaa siinä huoneessa ja kuunnella asioita ja tehdä muutoksia ja yrittää löytää niitä, mihin se vaikuttaa. Tämä on vähän niin kuin tällainen, voisi vertauskuvallinen elämää, että ei niin kuin vedä aspiriinia koko ajan, vaan koettaa löytää niitä juurisyitä ongelmiin. Kyllä. Ja hyvä anekdootti tähän. Mä oon nyt ollut yli 17 vuotta tipattomalla tammikuulla. Okei, siis mulla diagnosoitiin 2-vitosena epilepsia. Ja söin siihen lääkitystä, kunnes sitten vaimo katsoi jonkun dokumentin, jossa samalla lääkkeellä hoidettiin sitten 2 suuntaista mielialahäiriöä. Niin se lääkkeen käyttö loppui siihen. Mutta sitten hieman myöhemmin jouduin tekemään lääkärin kanssa diilin, että ei aloiteta lääkitystä uudelleen, jos mä lopetan kokonaan alkoholin käytön. Että tehdään tämmöinen kokeilu.
Joo. Ja tämä kokeilu on nyt edelleen menossa, koska yhtään kohtausta ei ole tullut. Oikeesti? Joo. Onneksi alkaa pistää mahtavaa kuulla. Niin tavallaan toi on ihan, liittyy näihin molempiin asioihin, koska se, että jos me ekvalisoimalla muutetaan sitä, mitä kaiutin antaa tähän huoneeseen, niin sehän on vähän niin kuin aspiriini. Niinpä. Se ei korjaa sitä huoneen, jolloin mä oon tehnyt tänne bassoansaa kattoon. Sitten mulla on tuolla huoneen nurkissa on bassoansat. Joo. Et voit kuvitella, minkälainen operaatio se oli siirtää nuo kaikki bassoansat tuolta seinältä tonne seinälle. Mun pitäisi myös rakentaa. Mä oon rakentanut nyt sellaisista kierrätystä noista miten nämä eurolavoista, niin olen ottanut niitä lautoja ja sitten käyn nostaa kivivillaa ja Joo, siis mä aloitin ton niin, että mulla oli nurkissa oli vaan päällekkäin 2 paalia, niin kuin ihan sitä niin kuin, mä en edes avannut niitä paaleja, vaan niin kuin kivivillapaaleja. Eikö toimiksi sillä, mutta sitten mä ajattelin, kannattaa kokeilla. Niin. Joo, siis se oli yllättävän hyvä niin kuin tämmöinen. Sittenhän tää on mennyt niin, että toi kattoelementti on niin, että joka toinen neliö on absorboiva ja joka toinen diffusoiva. Okay. Ja sitten sen päällä on pussitettua villaa, jolloin toikin toimii isona bassoansana. Okay, eli sitten tuolla on tuommoisia bassanin, toi on 60 hertsiin viritetty Helmholtz-resonaattori. Niin sitten tuolla on 120 viritettyä. Okay. Eli se, mitä mä oon tässä yrittänyt, on vaan se, että mä yritän saada niiden matalien taajuuksien jälkikaiunta-ajan mahdollisimman lyhyeksi. Yeah. Koska se selkiyttää sitä kuvaa, mitä nopeammin se saadaan vaimenemaan. Niin just. Tämä on ollut niin kuin se, mitä mä oon tässä opiskellut. Joo. Seilataan vähän asioissa, mutta... Tämä on loistavaa, ainakin mä dikkaan toivottavasti kuulet myös. Joo, Tämä on hienon näköinen, mä viihdyn täällä heti, tämä on ihan oikein, mulla niin kuin silmä lepää, kun täällä on niin paljon yksityiskohtia, että ei pysty tarttua, tai siis nähdä koko kuvaa heti yhdellä istumalla. Että... No tämä on käytännössä mä vuokrasin tämän varastoksi, koska mun piti saada, kun muutettiin stadiin, niin vaan kaikki kama piti varastoida johonkin. No sitten tämä yhtäkkiä mun yksi vanha asiakas, semmoinen Niemisen Petri, lähestyi, että pitäisi tehdä seuraava levy, ja edellinen tehtiin Pure Audio Blu-rayna vuonna 2014, ja se oli 7.1, että nyt tämä pitäisi miksata, että pystyisikö se tekemään. Että. No sit mä en ollut tehnyt mitään, niin mä sitten kasasin tähän huoneeseen kuuntelun ja totesin, että no kai mä nyt tässä voi miksata, ja silloin elettiin 2018 vuoden loppua, joo. Yeah. Niin sitten mä tavallaan silloin ajattelin, että no nyt mun pitää päivittää tähän 714 tämä, koska mä en voi tavallaan niin kuin, jokainen tuotanto, mitä mä olin tehnyt, niin mä olin aina tehnyt sillä korkeimmalla kanavamäärällä, mikä pystytään välittämään. Niin just, okay. Niin se tavallaan liidas mut sitten tähän niin sanottuun Atmos-maailmaan, eli immersiiviseen monikanava-ääneen. Joo. Ja silloin tästä tulikin yhtäkkiä työhuone, ja mä jouduin vuokraan toisen pienemmän huoneen tuosta varastoksi. Mutta tämä varastoluukki jäi tähän, koska mä tykkään Lundiasta, ja sitten tämä on niin kuin tosi hyvä diffuusori, koska sä saat siihen tavaraa paljon, niin se tavallaan rikkoo nämä suorat pinnat. Genelec perustettiin vuonna 1978, ja siitä saakka ammattilaiskäyttöön suunnitellut kaiuttimet ovat olleet sen liiketoiminnan ydin. Yli 40 vuotta myöhemmin Genelec-tuotteet tarjoavat luotettavaa, neutraalia äänentoistoa koosta riippumatta sekä kykyä sopeutua kuunteluympäristön akustisiin olosuhteisiin. Tutustu lisää genelec.fi. Mä oon käyttänyt Orellon loistavia kuulonsuojaimia koko mun soittajauran ajan, eli yli 20 vuotta. Just kävinkin teettää uudet tulpat 15 desibelin filttereillä, jotka takaa tasaisen vaimennuksen koko taajuusvasteella ja nautinnollisemman kuuntelukokemuksen niin keikoilla kuin vaikka työmaallakin. Kaikille uusille asiakkaille nyt 15% alennus koodilla 2024. Tsekkaa lisää orello.fi. Uusien Universal Audio äänikorttien ADDA-muutimet ovat huippuluokkaa. Voit tallentaa, tuottaa ja miksata musiikkia luotettavasti ja pystyt käyttämään erinomaista dynamiikka-aluetta. Uusi UAD-konsoli tuo mukanaan työtä nopeuttavia tekijöitä, kuten Autogain, Plug-in Scene Monitor Controller, Immersive Audio, jne. Voit myös miksata luotettavasti missä tahansa huoneessa tai kuulokkeella Sonarworksin Apollo Monitor Correction -toimintoa käyttämällä. Myynti Universal Audio jälleenmyyt. Ja sulla on niin kuin Pro Tools tuossa auki, onko se sun Davi niin sanotusti? Joo, tässä iässä ei opetella enää mitään uusia softia.
mies kun on täyttänyt 50, niin jos on selvinnyt tähän ikään yhdellä softalla, niin siis se on vaan se, koska sitä mä oon aina käyttänyt. Oletko sä huomannut ikinä soundieroja eri softissa? On. Joo, koska mun mielestä niissä on kanssa. Se voi mennä jollekin ihan niin kuin hölpöön. Ikkunaa kiinni. Niin. Joo, kato täällä alkoi Suomen kesä. Sieltä tulee rakeita nimittäin alkoi sataa. Ulkoseinän lähellä ollaan, niin luonto kuuluu, mutta siitä mä just dikkaan tässä, että pitää nähdä ulos. Joo. Se on aina ollut jotenkin semmoinen. Pro Tools. Joo, en mä ole koskaan. Tai lähinnä siinä se niin kuin liittyy just tähän monikanavaisuuteen ja se, että mä hyvin aikaisessa vaiheessa tein sen niin, että mun 5.1 masteri jatko matkaansa sen tavallaan niin sanotun mixbussin jälkeen se jatko matkaansa downmixeriin. Ja se oli jotenkin semmoinen, että sen mä olin rakentanut Pro Toolsiin ja sen kääntäminen johonkin muualle olisi ollut silloin tosi vaikeaa. Joo. Silloin ei ollut. Ja nythän tavallaan mä en käytä enää sitä tekniikkaa, vaan nyt siihen on tullut sitten tämä Dolby Atmos binaural downmix mukaan, joka taas sitten mahdollistaa uusia asioita. Ja se, että ei nykyään tarvi enää 2 masteria toimittaa, vaan periaatteessa sä sillä yhdellä ADM-tiedostolla katat kaikki noi olemassa olevat toistolaitteet. Yeah. Eli kuluttajan laite kuuntelee sitä binauraalista downmixia, jos sillä ei ole tämmöistä kaiutinjärjestelmää, näin niin kuin pähkinänkuoressa. Mutta joo, mun työtapaan ja tämmöiseen, että kun en ole tehnyt hirvittävän paljon klassista äänitystä, klassisen musiikin äänitystä, niin mulla ei ollut tarvetta vaihtaa. Joo. Miten siis, jos mennään vähän tuohon niin kuin tavallaan templateen ja kautta tuohon ylipäätänsä sen filosofia, että miten vaikka sanotaan nyt tätä monikanavaa kautta Atmokseen menevää miksausta lähdetään tekemään, niin se on ilmeisesti aika villilänsi se, kun on tekijöillä on kaikilla vähän niin kuin omia ajatuksia. Jotkut tykkää, että kaikki pyörii siellä yläkaiuttimissa ja kaikki paneroi, mutta jotkut haluaa sitten enemmän sitä semmoista, niin kuin, että sä oot siinä tilassa sen orkesterin kanssa, vaikka mikä on niin kuin sun ajatusmaailma? Tämä on hyvä kysymys ja mulla on siihen vastauksena, että estetiikkoja on periaatteessa 2. On niin sanottu luonnollinen, todellinen, dokumentaarinen, miten sen haluaakaan mieltää. Mm-hmm. Se on yksi hyvä estetiikka, jota esimerkiksi norjalaisen 2L-levyyhtiö Morten Lindberg käyttää ja on käyttänyt varmaan kauemmin kuin kukaan muu, niin tämmöistä estetiikkaa, että sulla on periaatteessa yksi mikki, sä viet sen tilaan parhaaseen mahdolliseen paikkaan ja sitten se musiikki kasataan sen ympärille. Eli Mortenillahan käytännössä jokaista kaiutinkanavaa vastaa yksi mikrofoni. Ja se on äärimmäisen hienon kuulonen ja etenkin tässä nykyisessä kuuntelussa mä oon alkanut ymmärtämään sen hienouden. Siinä ei ole päälleäänityksiä, siinä ei ole spottimikkejä. No ehkä jossain hän käyttää vähän spottimikkejä tapauskohtaisesti, mutta perusperiaate on, että sulla on tosi jotenkin tämmöisen niin kuin luonnollisen kuulonen. Se kuulokokemus vastaa sitä, että sä olisit itse siellä äänityspaikassa. Ja se on yksi tämmöinen tosi hieno estetiikka. Ja silloin käytännössä sillä hetkellä, kun se äänitetään, niin siitä tehdään valmista. Siihen ei tehdä päälle äänityksiä eikä mitään. Ja se on hämmentävän, mä voin sulle sitten myöhemmin soittaa niitä, mutta se on hämmentävän hienon kuulosta. Ja se on mun mielestä yksi tämmöinen selkeä oma estetiikkansa. Joo. Toinen estetiikka on sitten se, että meillä mikään ei vastaa todellisuutta, jolloin me rakennetaan se tähän kuulijan ympärille niin kuin olemassa olevista elementeistä, se atmosfääri. Ja siinä niin kuin tavallaan mun mielestä toi, mitä sanoit, on hieno ajatus, että se kuulija
tai tavallaan, että se rakennetaan kuulijan ympärille, jolloin kuulija tuntee olevansa sen musiikin ympäröimä. Ja tähänhän suurin osa nyt pyrkii. Tämä pyörittämis- ja parturiefektit ja muut, niin ne on semmoisia, jolla niin kuin ensin luonnollisesti yritetään niin kuin näyttää, että hei, että vau, että nyt me tehdään tämmöisiä kikkakolmosia ja näin poispäin. Mutta esimerkiksi Elliot Shinerin vanhat 5.1-miksaukset parin vuosikymmenen takaa jo, niin ne toimii tosi hyvin edelleen, jossa eri instrumentit on sijoitettu kuulijan ympärille. Ja mä luulin pitkään, että Elliot Shiner oli tavallaan tämän estetiikan keksijä ja esi-isä, ja hän on mulle ollut niin kuin tosi iso esikuva just siinä, että niin kuin eräskin henkilö totesi kerran yhdestä konserttitaltioinnista, jonka miksasin, että eihän ne taustalaulajat voi olla siellä stadionin takakaarteessa. Mutta koska eihän kamerakulmakaan ole aina sama. Niin. Että me katsottaisiin vaan niin kuin jostain äänipöydältä sitä konserttilavaa ja niin sitten se olisi niin kuin siinä. Se on ihan äärimmäisen. Se on hauskasti sanottu. Jolloinka tavallaan mä olin hyvin aikaisessa vaiheessa. Niin sitten mulle jossain vaiheessa paljastui, että itse asiassa 60-luvun lopulla alkanut Quadi-aikakausi. Silloin ne ihmiset teki jo miksauksia, joissa asiat sijoitettiin kuulijan ympärille. Chicagon kaikki 9 ensimmäistä levyä on tehty Quadina alun perin. Okay. Pink Floydin Dark Side of the Moonit. Ihan siis vaikka mitä on tehty. Ja nyt niitä pikkuhiljaa julkaista. Mä yritän katseellani täältä huoneesta löytää nyt Chicagon boxia, koska siinä oli hienosti jo silloin 60-luvun lopulla näytetty tämä estetiikka. Eikö tästä tulee Quad Compressor myös nimi, koska siinä kyseisessä tiskissä... Äänipöydissä oli, koska silloin 60-luvun lopulla tai 70-luvun alkupuolella oli Quadi-äänipöytiä. Suomessakin oli yksi studio, jossa oli 2 Quad-tarkkaamoa. Okay. Siellä oli kaiuttimien paikat valmiina, mutta kukaan ei koskaan käyttänyt niitä takakaiuttimia mihinkään. Okay. Tom Vuorelta tätä kysyin ja hän sanoi, että ei kellään ollut mitään ideaa, mitä niihin takakaiuttimiin olisi laitettu. Niin tässä on kuva. Wow, upea. Ja toi edelleen niin kuin jotenkin kiteyttää sen, että mistä tässä niin kuin nykyäänkin tässä Atmos-hommassa pitäisi olla kyse. Joo. Ja tavallaan nyt jos kysyit sitä, että miten se materiaali tulee, niin nyt tässä on vähän tämä villilänsi menossa, koska iso ongelma on se, että kaikista noista tähän mennessä tehdyistä äänitteistä ei ole olemassa moniraita materiaalia. Niin just. Etenkin jos me mennään tästä hetkestä 20 vuotta taaksepäin. Yritäpä löytää niiden albumien moniraita materiaalit. Yeah. Niitä on tehty millä tahansa työasemilla ja niitä ei ole dokumentoitu ollenkaan. Kelanauha-aika on helppoa, koska silloin sulla oli se 24 tai 16 tai mitä ikinäkään raitaa. Ja ne oli siinä. Ne tavallaan niin kuin se editti tehtiin siihen nauhalle. Mm-hmm. Ja nyt se on siinä nauhalla, jos se nauha on vielä toistettavissa. Yeah. Se olisi tietysti se ihanteellisin lähtökohta, että tehdään alkuperäisestä moniraidasta ihan niin kuin kokonaan uusi miksaus. Niin just. No sitten on näitä tavallaan, sit kun sitä ei ole sitä materiaalia, niin sitten on syntynyt tämmöinen uusi koulukunta, eli niin sanottu läppärisukupolvi, joka kiertää tuolla levyyhtiöissä kertomassa, että ei Suomessa luojan kiitos toivottavasti, mutta maailmalla, josta omat yhteyshenkilöt on raportoinut just sitä, että siellä kierretään ja on näitä niin sanottuja up-miksereitä, joilla voidaan tavallaan keinotekoinen, immersiivinen kokemus tehdä vaikka stereomasterista. Niin just. Ja tähänhän AI kehittyy koko ajan, että luoja tietää mitä on vielä tulossa, mutta tällä hetkellä se ei ole vielä hirveän mahdollista, että me purettaisiin se stereomasteri taas alkutekijöihin ja lähdettäisiin tekemään kokonaan uudestaan. Onko toi vähän sama kuin silloin joskus, kun tuli niitä ekoi jotain Dolby, näitä Logic, Pro Logic niitä. Kyllä. Juuri tästä samasta on kyse, koska silloin aina ihan hirveätä. No itse asiassa kannattaa nyt kuunnella, koska kaikissa kotiteatterin vahvistimissa on nämä prosessorit. Joo. Ja moni
moni käyttäjä on sanonut, että he kuuntelee esimerkiksi niin kuin vaikka Dolby Pro Logic päällä, taikka nykyään on Dolby Atmos ja kaikki upmixerit valmiina noissa kotiteatterivahvistimissa. Joo. Eli sä pystyt käytännössä upmixaamaan sen loppukäyttäjänä. Mm-hmm. Niin, mutta nyt Applen ja Dolbyn Quality Control onneksi yrittää suitsia tätä, että sinne julkaisuihin ei menisi semmosia, jotka on tehty vanhasta stereomasterista, vaan niin kuin tämmöisellä upmixer-softalla. Niin just, okei. Eli nämä on nyt niin kuin tavallaan kaksi äärilaitaa, että oikein tehtynä se tehdään alkuperäisestä moniraitamateriaalista, Joo. niin kuin kokonaan uusi mix. Ja sitten on tämä valmiin stereomasterin upmixaus. Se on semmoinen, että siihen ei tulisi lähteä mistään hinnasta. Mutta kuten tiedetään, niin se, joka eniten laskee pieleen taikka halvimmalla tarjoaa, niin se yleensä voittaa sen projektin. Niin. Siis jännä oli se, että mä oon joskus parissakin eri ravintolassa ollut säätää noita äänentoistolaitteet. Siellä on joku niin kuin just perus, että siellä on jotain kaiuttimia katossa ja sitten siellä on joku tämmöinen päättäri, jossa on sitten tämä Dolby Pro Logic juttu. Ja siis 9 kertaa 10 niin se Dolby Pro Logic on päällä, kun ne valittaa, että tästä ei kaikista kaiuttimista ei kuulu tai ääni on jotenkin ohutta ja muuta. Että sitten se on tavallaan jotenkin, kun se on tehnyt sen niin, se Pro Logic jotenkin mun mielestä silloin teki monesti niin, että se niinku sen left-rightin jotenkin, että sieltä tuli niinku vähemmän kamaa kuin tavallaan, ainakaan niin stydisti, että siellä jotenkin levitti sen ja sinne keskikaittimeen, mitä ei tietenkään ollut edes olemassa. Niin, silloin katoaa kyllä. Joo, mutta näähän on semmoisia tavallaan väärinkäytöksiä, joille ei kukaan voi mitään. Ei, mutta se on niinku just inhimillistä, että semmoista niinku on tosi paljon. On, totta kai, koska on tekniikkaa. Mutta mä kääntäisin tuon kysymyksen niin päin, että miksi tekijät ei ole tehnyt sisältöjä, jos tätä tekniikkaa on ollut olemassa. Niin. Esimerkiksi 5.1 on yli 40 vuotta vanha formaatti. Mm-hmm. Moniko tekijä edes ymmärtää tavallaan, mitä 5.1 miksaaminen oli silloin joskus. Ja tämä historia on se, joka täytyisi ymmärtää, jotta osaisi suhteuttaa tämän vallitsevan immersiivisen teknologian tähän aikaan ja ne mahdollisuudet. Mutta tähän tavallaan, kun sanoin äsken niistä kahdesta eri ääripäästä, niin tähän väliin on tullut tämä niin sanottu stemmasukupolvi. Yeah. Eli stemmoista aletaan miksaamaan, stereostemmoista aletaan miksaamaan immersiivistä. Vähän niin kuin tavallaan säälistä, että koska se alkuperäisen tuotannon tuottaja on siinä tekemässä miksausta ja hänellä ei ole kapasiteettia tehdä muuta kuin stereo, niin pyydetään häneltä stereostemmat, jotta sitten vielä erikseen olisi joku Dolby Atmos-miksaaja, joka sitten ei suinkaan alkuperäisestä moniraidasta, vaan nyt jotenkin stemmoista yrittäisi kyhäillä jotain lisää. Niin just. Mikä on niin kuin naurettavaa siinä mielessä, että otetaan, sä oot kitaristi, sä tiedät, ajatellaan, että sulla on nipussa 3 kitaraa ja sä teet niin stereostemman. Miten sä erotat ne nyt täällä huoneessa, mulla on 924 kuuntelu, niin miten sä erotat nämä sillä, että sä voit niitä 3 kitaraa? Ei mitenkään. Niin tää on semmoinen, mutta mä ymmärrän sen, että koska tuotannot on mitä on ja jos ei ole kapasiteettia lähteä tekemään sitä tarpeeksi pitkälle ja sitten on nimekäs tuottaja ja hän on nimellään siinä mukana, niin mä tavallaan ymmärrän sen. Mm-hmm. Mutta se pitäisi jotenkin ratkaista muuten, koska muuten se on ihan loppukäyttäjän silmään kusemista. Niin. Tai korvaan tässä tapauksessa. Musta tuntuu, että siinä varmaan sitäkin, että sitten, että vaikka levyyhtiössä varmaan jengi on jo aika paljon valveutuneempaa yleisesti ottaen tietää miksauksia, masteroinnin eroja, näitä tavallaan siis semmoisia niin perusjuttuja, mitä ehkä aina on kuitenkaan ollut edes. Heiluttelet siinä päätä, että ei todellakaan tiedä. mutta siis sanotaan näin, että et tavallaan niin kuin, että puhumattakaan monikanava äänestä, niin se voi olla sitten ihan mahdoton paikka sit siellä sitten. No, jos me nyt lähdetään vaikka siitä perusolettamuksesta, että jos kuka tahansa sanoo miksaavansa Dolby Atmosta, niin onko se edes niin kuin teoriatasolla täysin oikein? Niin. Et
Miksataanko me MP3 sitten, kun me miksataan stereo? Niin. No... Mutta se on niinku, musta tuntuu, että katkes ajatus, toi on niinku, toi vielä niin Vili Länsi, että mä kuuntelin tuossa yksi päivä Turnstile yhtyeen yhtä lempilevy, mikä siis tuli pari vuotta sitten, ja tällaista niin kuin voimakasta, se on hardcore-bändiä ja se on niin kuin sellaista niin kuin, aika raskasta musaa tavallaan. Ja se potki se miksaus tosi hyvin, se on Jenkeissä tehty se miksaus, ja mutta sitten mä laitoin Apple Music-tilaukseen ja sitten aloin kuuntelemaan sitä myöhemmin sit niin kuin mun kuulokkeilla. Sitten mä ihmettelin, että tämä kuulostaa jotenkin oudolta, jotenkin ei niin kuin potki enää niin paljon. Ja sitten mä tajusin, että mulla oli se Atmos päällä. Joo. Ja sitten mä kuuntelin sitten jo haastattelua sit jäbästä, ja sitten se kertoo, että joo, että tosi hauska leikkiä tällä Atmoksella tai monikanavalle, että hän laittoi vähän sinne tänne kaikkea, että eihän hän oikeastaan niin kuin, ikinä edes tehnyt näitä aikaisemmin. Niin. Ja sitten mä olin silleen, että okei, tämä selittää aika paljon, että se, niin kuin, se stereo oli se sen juttu, mihin se oli tottunut, ja se potki ja toimi, koska se oli niin kuin näin, mutta sitten se monikanava oli kuulemiskokemuksena vähän niin kuin erilainen. Mutta onko se formaatin ongelma, että tämä tekijä ei osannut tehdä? Ei tietenkään. Se on just tämä. Niin, se on just tämä. Ja tämä on tällä hetkellä, niin kuin mä äsken totesin, että jos ei ole kompetenssia tehdä, niin miksi tehdään? Mutta voitko sä sanoa siis, voiko, tämä on niin mielestäni mielenkiinnostunut aina, että jos sulla on studi, left, right, stereomiksaus, niin voiko se olla yhtä studi, mutta vaan niin kuin ns. Isompi kokemus monikanavainen? No. Voi. Aina. Se ei niinku siis pois sulle siitä pois, se vaan tuo se lisää. Koska ei. Mulla on se kokemus vähän, että se on. Ja niin, anteeksi kun mä keskeytän, mutta toi on just se, että missä mentiin jo 5.1 aikana, mentiin metsään, kun ajateltiin, että se formaatti on paska, kun se ei potki. Kun loppujen lopuksi kyse on siitä, että jos tekijä ei osaa tehdä, niin koska toisinpäin ajateltuna mä siteeraan Alan Myersonia, kun kysyttiin häneltä siellä 10 vuotta sitten, että okei, nyt tämä monikanava miksaus kuulostaa näin helvetin hienolta, niin miten sä teet stereoversion tästä? Niin hän totesi niin, että teen sen eri päivänä, koska en pysty kuuntelemaan stereoa samana päivänä, koska se kuulostaa aina paskalta. Oliko tämä suora lainaus? Joo. Wow. Joo, koska hän ei voi, niin kuin, hänen on pakko tehdä se eri päivänä ja olla kuuntelematta sitä monikanavaa. Niin, just oikein. Koska sulla on ihan fyysiset, niin kuin, fyysiset lainalaisuudet siihen, että jos sulla on vain 2 kaiutinta versus se, että sulla on vaikka se 7 kaiutinta tai mitä ikinä onkaan toteuttamassa sitä asiaa. Se on ihan niin kuin, se on vähän niin kuin se kameli neulansilmä homma, että saaksaisen siihen neulansilmään sen kamelin. Johtuuko onko sillä mitään tekemistä sen kanssa, että se määrä sitä niin sanotusti informaatiota jakautuu useammalle kaiuttimelle tai useamman niin kuin jutun väliin? Kyllä. Ja vaikka niin kuin matalien taajuuksien toisto. Mitä useampi kartio sulla on liikuttamassa ilmaa, niin sen vaikuttavampi se on. Niin just. Ja sitten toisaalta toinen on sitten suunta. Että jos sä laitat tonne taakse ylös asian, niin se tulee tuolta, takaa ylhäältä. Mutta se, että jos sulla on vain 2 kaiutinta, niin sä oot niin kuin korkeussuunnassa ja leveyssuunnassa kautta ympäröivyydessä, ei sulla ole sitä. Niin se ei voi koskaan se stereo toistaa sulle semmoista kokemusta, mitä tämä monikanava voi toistaa. Niin just. Ja tämä oli mulle jo heti silloin ekoista 5.1 lähtien selvää, että tämä monikanava antaa mulle kokemuksen, johonka stereo ei pysty ikinä. Ja nyt ollaan tilanteessa, niin kuin sanoit äsken, että ajatellaan, että se stereo, kun tämä potkii ja että tämä on niin kuin, että sitten tämä monikanava pitäisi olla vaan jotenkin laajennettu stereo. Ja se on se, missä ammutaan ensiksi metsään. Niin. Eli jos ei tehdä ensin monikanavaa, joka on tehty täysin ajattelematta sitä, että miten me rajoitetaan se stereoon. Tehdään vaillaan rajoituksia.
tämmöinen kokemus. Ja pidetään huolta siitä, että se alasmiksautuu oikein stereoon. Niin silloin me päästään tähän, minkä mä oon oma sähköpostiin laittanut allekirjoituksesta. Binaural downmix killed a stereo mix star. Joo. Eli silloin sä tavallaan pystyt hallitsemaan, kun sä ymmärrät sun työkalut, välineet ja tavoitteet, niin sä pystyt hallitsemaan sen niin, että myös se sun stereo potkii. Että sä et tavallaan uhraa kummankaan alttarille. Niin just. Koska loppujen lopuksi se stereo on matemaattinen lopputulos tästä meidän ympäröivästä todellisuudesta. Niin just. Ja nykytyökaluilla pystyy saavuttamaan. Mä jotenkin ajattelen sen, me mennään nyt ehkä vähän jo seuraavaan aiheeseen tässä monikanavaisuudessa, eli tähän downmixauksen nykytilanteeseen. Joo. Eli puhutaan tästä binaural downmix. Niin se binaural downmix, mä ajattelen sen niin, että se on tämän kaiutin version virtuaalimuoto, joko kuulokkeilla tai 2 kaiuttimella kuunneltuna. Ja tätä ei ollut silloin vielä 20 vuotta sitten mitenkään mahdollista saavuttaa. Niin just. Ja tämä antaa nyt sä saat siihen sun stereonkin semmoisia ulottuvuuksia, esimerkiksi kuulokekuuntelussa, joihin sä et pääse pelkällä stereotuotannolla. Niin just. Niin tämä on hankala selittää ilman ääniesimerkkejä, mutta toi on just se, mikä tuossa sun esimerkissäkin tulee esiin, että kun se tekijä ei tee ensin sitä monikanavaa vailla mitään rajoitteita, ja niin silloin hän tavallaan, jos hän tekee sen stereo etunenässä, niin totta kai, ja sitten hän jos vaan leikkii tavallaan tällä, niin totta kai hän ampuu metsään. Ei niin kuin, tai menee metsään, on oikeampi termi. Moni ammattilainen käyttää Orelon tulppia tai korvamonnereita, eikä syyttä. Laaja valikoima eri käyttöympäristöihin, ymmärrys asiakkaiden tarpeista sekä muun muassa istuvuustakuu kertoo Orelon tekemisen laadusta paljon. Nyt kaikille uusille asiakkaille -15% alennuskoodilla 2024. Tsekkaa lisää orelo.fi. Genelec-asiakkaat saavat kattavaa tukea sekä akustiikkaneuvontaa, kalibrointipalveluita ja teknistä huoltoa tuotteen koko elinkaaren ajan. Genelec-tuotteen ostaminen on kannattava ja pitkäaikainen sijoitus erinomaiseen ja luotettavaan äänentoistoon. Universal Audio Apollo-tuotteet on varustettu nerokkaalla Unison etuasteella. Saat käyttöösi Neven, Apin, Manlin ja ikonisten analogilaitteiden soundin ja luonteen käyttöösi. Miksaa lopputulos luotettavasti missä tahansa huoneessa tai kuulokkeella Sonarworksin Apollo Monitor Correction -toimintoa käyttämällä. Kaikkien äänikorttien mukana saat messevän määrän plugineja. Voit helposti päivittää plugin-paketin seuraavaan kokoluokkaan. Myynti Universal Audio jälleenmyyjä. Mutta onko tässä niin kuin samanlaista, kun oltiin stereo-mono-aikaan, eli ekat stereomiksaukset on sellaisia tietyllä tavalla rasittavan kuulosia. Siis ne on myös tietenkin todella taiteellisia nykyään. Voidaan ajatella, että on hauskaa, kun basso on vasemmalla ja rumput oikealla ja laulu sitten siinä keskellä. Ja se on niinku sellainen esteettinen valinta, mikä voi tehdä myös nykyään. Mutta silloin sitä tehtiin vähän niin kuin, että hei, nyt me voidaan heittää näitä vasemmalle tai että meillä ei ole vaan yhtä kaiutinta. Mun mielestä ei ole nyt niin paljon, koska ihmiset on tietoisia tuosta asiasta. Se, mikä nyt on enemmän vallalla, on se, että on tosi huonoja miksauksia. Mutta niinhän on stereossakin, niin kuin monikanavassakin. Mutta sitten on taas tosi hyviä. Että se tavallaan tässä paljastuu nyt se kuilu hyvien ja huonojen välillä taas repeytyy, mikä ei ole huono asia. Koska jos sulla ajatellaan, että kaikki on hyvää, niin periaatteessa silloinhan sulla on vaan se harmaa keskitie, jos ei mikään erotu. Niin just. Ja nyt tämä on niin kuin hyvä tilanne. Tuossa on muutamia, niin kuin, jotka erottuu jopa Apple Musicissa edukseen, että on niin kuin tosi hyvin tehtyjä miksauksia. Ja sitten on tosi huonoja, jotka on tehty tällainen stereovarovasti. Stereovarovasti, että ajatellaan, että ainakin stereona tämä pitäisi toimia. Niin sitten tehdään tosi varovaisia ratkaisuja ja niin kuin tavallaan ei uskalleta, ymmärretä tai osata tehdä muuta. Niin semmoisia on nykyään tosi paljon semmoisia huonoja, mutta se huonous liittyy myös siihen, että ei ymmärretä, että mikä on esimerkiksi Applen tarjoama se resoluutio. Sehän on ihan kauhean huono tällä hetkellä. 768 kilobittiä sekunnissa. Eli
käytännössä huonompi kuin MP3 oli. Okei. Niin kuin tälle Atmokselle. Ja sen takia onkin hyvä, että tulee tämmöinen Pure Audio Streamingin kaltainen high resolution versio, joka mahdollistaa sitten sen, koska sen takia mulla on täällä näitä levyjä, koska levyiltä sä saat sen korkeimman mahdollisen resoluution. Just näin. Ja nyt jos sä vaikka tekijänä teet ja käytät sun referenssinä sitä Apple Musicia, niin silloinhan sä kuuntelet huonointa mahdollista MP3-versioa ja tähtäät sun miksauksen siihen kuulosta. Niin just. No sit kun se sun miksaus menee sinne Apple Musiciin, niin se kuulostaa entistä huonommalta. Niin, okei. Eli siellä on myös tämmöinen, joka ehkä huonontaa sitä tilannetta, kun ihmiset ei välttämättä arvaa, että okei, se resoluutio on niin huono, että mulla pitäisi olla referenssinä näitä levyjä, josta mä niin kun pystyn täällä mun työhuoneessa kuuntelemaan sen parhaan mahdollisen version ja tähtäämään siihen. Onko tämä sama, että esimerkiksi mä siis referoin nykyään, kuuntelen siis Tidalista sen takia, koska sieltä saa niinku parempaa resoluutioa, niin miten se menee, tiedät sä? Niinku, Joo, Tidalissa on siis käytännössä sama kuin Applessa se tämä Atmoksen. Joo, eli monikanava on sitä tavallaan 768, ja kun se on Dolby Digital Plussaa, eli se on sitä yli 20 vuotta vanhaa teknologiaa käytännössä. Okei. Okay. Ja nyt Blu-ray-levyillä esimerkiksi on Dolby True HD, taikka sitten Auro 3D ja niin poispäin. Okei. Okay. Ja tuo resoluutioasia on tosi tärkeä, koska se pitäisi ymmärtää, koska se vaikuttaa esimerkiksi siihen, että jos vaikka soolona kuuntelee kattokanavia, niin joissain tuotannoissa ne on käytännössä sellaista niin kuin pulputusta. Okei. Okay. Ja se on niin kuin oma aiheensa, ei mennä siihen, mutta tämän niin kuin ylipäätään resoluution ja suoratoistopalveluiden tarjoaman resoluution ymmärtäminen on tärkeää. Mutta miten, onko se siis, mä keskeytän sen verran, että miten se niin kuin toi esimerkiksi vaikka Tidalis nyt sitten, se stereo, niin kuinka korkealaatuisesti sieltä voi kuunnella edes? No mä en Tidalista tiedä, koska mä oon ajautunut semmoiseen tilanteeseen, että mulla on tosiaan monikanava äänitteitä paljon täällä. Voisin sanoa, että on varmaan Suomen suurin, varmaan, no voi löytyä jotain vielä hullumpia kuin minä, mutta paljon näitä on ja kaikki mahdolliset mä yritän aina hankkia, mitä tulee eteen, koska se resoluutio on paras siellä. Joo. Sitten jos mä kuuntelen stereoääntä, niin mun on täytynyt hommata Kobusi siihen. Ja Kobusista mä saan parhaimmillaan 24-bittinen 192 ääni, stereo, striimi. Ja niin kun sen jälkeen mä en ole pystynyt esimerkiksi Apple Musicista kuuntelemaan stereo ollenkaan. Ei, se on vaan niin kuin ajautunut tähän, että stereomateriaalille mä käytän Kobusia, sitten mä uusia tuotantoja kuuntelen käytännössä Apple Musicista. Sitten jos se on semmoinen, että sen saa levynä, niin sitten mä ostan sen levyn, koska tavallaan ymmärrän sen, että se on niin rajoittunutta tällä hetkellä toi suoratoistopalvelujen resoluutio. Niin just. Ja sitten mennään seuraavaan, joka on sitten se, että mulla on tämä Artist Connectioni sit omassa tuotantokäytössä nytten. Eli kun mä teen jonkun miksauksen, mä lataan sen Artist Connectioniin ja sieltä mä saan high resolutioni joko Dolby True HD tai Auro 3D taikka Binaural Stereo vaikka 96 ulos. Joo. Ja asiakas voi saman tien kuunnella omalla laitteellaan sen sieltä. Okei. Okay. Mutta se on ehkä tulevaisuutta vielä, niin mä voin sen näyttää sitten tämän jälkeen, mutta nämä on niin kuin ne mun, miten mä jaottelen tämän, mitä mä kuuntelen täällä ja miten mä välitän sen eteenpäin, sen materiaalin. Joo, tosi mielenkiintoista. Tässä on paljon sellaisia termejä ja noita eri sanamonstereita, mitä en ole edes aikaisemmin kuullut, mutta... Ja tehdään vaikka niin, että sitten kun sä purat tätä kaikkea ja teet, niin sitten otetaan vaikka niinku tämmöinen selvennys Teamsi siihen perään, että tätä se tarkoitti ja näin poispäin, koska mun mielestä tämä on niin kuin
ehkä tärkein aihe koko tässä äänitodellisuudessa tällä hetkellä. Niin. Ne käydään nopea, niin kuin, jos pitää voi niin kuin edes nopeasti käydä, mutta käydään vähän niin kuin läpi tavallaan, että mikä niin kuin tässä monikanava äänessä on niin kuin tärkeät sisäistää, ja jos vaikka tähän maailmaan haluaa hypätä niin kuin näin miksaajana vaikka tai... No, tärkeintä on ymmärtää nämä eri toistolaitteet, että lähtee purkaan sieltä tavallaan kuluttajan päästä. Pitää ymmärtää, minkälaisilla laitteilla ja minkälaisia muotoja loppukäyttäjä voi kuunnella siitä. Sitten sen jälkeen pitää ymmärtää tämä resoluutiokuoppa, eli se, että Apple Musicista se tulee Dolby Digital Plussa 768 kilobittiä sekunnissa. Ja jos me verrataan sitä Blu-ray-levyyn, josta tulee yli 30 megaa sekunnissa, wow. Niin se on ihan järkyttävä se ero. Ja sen tosiaan kuulee, sen eron. Mutta tietääksesi sen eron, sun pitäisi kuulla se. Niin just. No, vaihtoehdot on se, että sä hommaat Blu-ray-levyn, soittimen, AV-prossun, jolla sä pystyt purkaan sen sun kuuntelujärjestelmään. Ja tästä on tässä huoneessa kyse. Eli tässä huoneessa sä voit kuunnella mitä tahansa formaattia. Niin just. Mistä tahansa lähteestä. Okay. Ja tähän mä oon niin kuin keskittynyt käytännössä viimeiset 4 vuotta. Niin just. Eli se on se toinen asia, joka pitää ymmärtää. Sitten kolmas asia on nämä estetiikat. Eli niin kuin pitää valita tavallaan se oma taistelunsa, että minkälaista lopputuotetta tekee, niin siihen estetiikkaan pitäisi pyrkiä. Ja valita sitten sen mukaan ne työkalut, eli jos ollaan äänittämässä kokonaan uutta tuotantoa, niin minkälaisella estetiikalla äänittää. Ei ole suinkaan mielekästä äänittää hirveätä määrää jollain 714 häkkyrällä eri raitoja, jos sä käytät vaan tavallaan pistemäisiä ääniä siinä sun lopputuloksessa. Joo. Niin sä et täytä tavallaan kohinalla sitten sitä kaikkea tilaa. Niin just. Se on vaikea kuvailla. Mutta sanotaan vaikka, että jos vaikka niin kuin pop-rock-maailmassa olisi bändi, joka soittaisi kaikki samaan aikaan livenä, mikä on varmaan aika harvinaista, mutta kuitenkin sitä on. Ja, niin tavallaan silloin sä voisit tehdä niin, että sulla olisi 714 mikitys siinä tilassa. No periaatteessa kyllä, mutta... Olisiko siinä mitään järkeä? Ei. Tai siis jos multa kysytään, niin ei, koska niin kuin sä tiedät, että muistelen erästä tuotantoa jostain 2000-luvun alusta, että jos sä pistät sen laulajan ja rumpalin samaan tilaan, niin just. Vaikka nyt siellä Petraksissa, niin ei kukaan voi olla siinä tavallaan laulaja ja rumpalin välissä, koska se on niin infernaalinen se äänenvoimakkuuksien ero. Niin, okei. Okay. Mutta se, että nykytekniikalla mä tekisin sen niin, että laitetaan se rumpali sinne yhteen tilaan, sitten Jaakko soittaa kitaraa toisessa tilassa ja vaikka laulaa samalla. Yeah. Koska me voidaan näköyhteys säilyttää ikkunoiden kautta, ja sitten me tehdään vaan kuulokemonitorointi niin, että kaikilla on hyvä soittaa. Mm-hmm. Koska se samassa tilassa soittaminen edellyttäisi sitä, että se niin sanottu lavabalanssi olisi hyvä. Eli se voisi toimia vaikka sanotaan Frank Sinatran bändille. Kyllä, taikka niin kuin näissä Mortenin tuotannoissa, jossa sulla on Sinfis-orkesteri täällä huoneessa. Joo. Ja ne kasautuu siihen mikrofonien ympärille ja säätää etäisyyden sen mukaan, kuinka voimakas tai hiljainen heidän oma äänensä on. Eli palataan tavallaan tähän, tiedätkö, 50-luvun kulta-aikaan äänittämisessä. Joo. Ja sen takia ne kuulostaa noin Mortenin tallenteet teknisesti tosi hyvältä. Okei. Koska niin tavallaan se balansointi tapahtuu siinä soittovaiheessa jo. Joo, wow, okei. Niin kyllä, olet jäljellä siinä mielessä, että sen takia myös monet 50-luvun tuotannot kuulostaa tosi hyvältä. Yeah. Koska siinä mielessä pyörää ei ole keksitty uudestaan. Ei ole tullut mitään semmoista niin sanottua teknistä laitetta, aparaattia, joka niin kuin parhaimmillaan, jos ajatellaan, niin se on kuulijan ja sen esiintyjän välissä ei ole mitään. Joo. Jos sulla on hyvä mikrofoni, hyvässä tilassa, esiintyjällä hyvä soundi, niin ei sun tarvitse tehdä sille mitään. Ei tarvitse laittaa väliin mitään niin kuin kikkakolmosia, jos et sä lähtökohtaisesti joudu korjaamaan mitään. Mä oon joitain
semmoisia esimerkiksi kitaristeja päässyt äänittämään, jossa mä oon niin kuin tajunnut sen, että sä lyöt 5/7 siihen kaapin eteen ja niin, toi on tossa toi soundi. Niin just. Esimerkiksi vaikka toi Robben Fordi oli yksi hyvä esimerkki Porin jatseissa, joskus soitti Miles Miles-bändissä. Daryl Jones bassossa, Omar Hakim rummuissa. No niin. Niin se, mitä sieltä lavalta tuli, niin kuin, se soundi on näpeissä, niin kuin kitaristina hyvin tiedät. Joo. Niin siinä mielessä sitten semmoisen paikan löytäminen, jossa semmoisen äänittää esimerkiksi livenä joku bändi, niin kuin tämmöinen, jos puhutaan rockbändistä esimerkiksi, niin en mä tiedä, no ehkä semmoinen paikka, joku vaikka niin kuin Gabrielin Real World Studio voisi olla, jossa semmoista voisi ehkä kokeilla. Joo. Että sulla on tarpeeksi tilaa, että ollaan samassa huoneessa, mutta että sä pystyt niin kuin tekemään sen balansoinnin siinä. Kyse ei ole niinkään vuotojen eliminoimisesta, vaan siitä, että sun kaikki soundi on niin valmista, että sun ei tarvitse korjata sitä. Niin just, okei, joo. Niin. Ja sitten johonkin juttuihin se ei vaan niinku esteettisesti ole se tavallaan se juttu. Niin. Eli siinä mielessä se niin kuin jos tämän jaottelee 3 asiaan, on se loppukäyttäjän käyttäytyminen, tai ei käyttäytyminen, vaan että millä laitteilla hän kuuntelee sen. Et joko kaiuttimilla, ja ne on joko stereo- tai monikanava, tai kuulokkeilla. Ja kuulokkeitahan nyt on erilaisia, ja me ei koskaan voida saavuttaa semmoista konsensusta, että jotenkin tavallaan tuotanto kuulostaisi kaikissa hyviltä, mutta parhaat tuotannot kuulostaa hyviltä kaikissa. Niin just. Ei se samalta välttämättä kuulosta, mutta ne toimii. Ja enemmän kyse on just tuosta balanssista. Ja sitten on tämä tavallaan resoluutio, tämänhetkinen resoluutiokanjoni oikeastaan, koska siellä on niinku erilaisia saarekkeita. On kobusi, jonka kautta hyppäämällä pääsee niinku tosi hyvään stereolopputulokseen. Monikanavaiseen ei ole vielä olemassa niin sanottua hyvää suoratoistopalvelua, mutta semmoinen toivottavasti on loppuvuodesta tulossa. Ja sitten siinä on käytännössä ne fyysiset on tällä hetkellä se ainoa. Mikä toi Kobu siis on? Kobus on semmoinen ranskalainen suoratoistopalvelu. Etenkin klassisen musiikin käyttäjät suosii sitä, tai kuuntelijat suosii sitä, koska sieltä sä saat esimerkiksi 24-bittinen 192 tulee suoraan ulos. Niin just. Okei. Mielenkiintoista jo, koska siis Tidalis on jotain tollaisia kanssa, niin välillä lukee se, että onko se niin kuin, ja silloin kun mä kuuntelen sitä vaikka mun Apollo X4 äänikortin kautta, niin silloin siinä ei tue sitä, mikä monesti on siis tämä pullonkaula, ilmeisesti jengi kuuntelee Bluetooth-kaiuttimilla, joka sitten, se on ihan sama, millä sä sitä sitten... Joo, mutta niin tekijän on tärkeintä ymmärtää just nämä, että miten sä sen kuuntelet, koska nyt esimerkiksi tässä kuuntelussa sä pystyt erottamaan, että tuleeko se Kobusin signaali Dante-väylään 96 ja siitä kaiuttimiin, vai tuleeko se tuohon Senkun muuntimeen 192 ja siinä vaihtuukin analogiseksi. Okei. Mutta tieto lisää tuskaa niin siinä. Eli nämä 3 asiaa on mun mielestä tosi tärkeät tässä ymmärtää. Mites toi niin kun, tämä subbarikanava tässä monikanava äänessä, niin mikä se sun ajatus siihen on, koska ilmeisesti siihen on erilaisia, että meneekö sinne pääkaiuttimiin tai niin kuin etukaiuttimiin, meneekö sinne sitä botnea vai ei, ja miten se niin kuin... No tässä on hyvä ymmärtää, että puhutaanko subbarista vai LFE-kanavasta. LFE-kanava on, se on yksi kanava kaikkien muiden joukossa. Se on ihan oikea fyysinen kanava. Sitten jos me puhutaan subbarista, me puhutaan tavallaan tästä niin kuin, että mitä sä suodatat kaikista sun kaiuttimista, jotka ei pysty toistamaan esimerkiksi vaikka 60 tai 80 hertsin alle tarpeeksi, niin sun pitää vahvistaa niitä subbarilla. Okay. Nämä on niin kuin 2 eri asiaa. Ja se ei ole fyysinen kanava, vaan se liittyy enemmän, se subbari liittyy sun kaiutin kalibrointiin ja LFE-kanava on sitten omansa. Just näin. Ja LFE-kanava jossain oli
mä muistan joku suomalainen kirja kertoi näin, että musiikkimiksauksessa tärkeintä olisi muistaa, että LFV-kanavaan ei laita mitään. Mutta tämä on tietysti yksi keino väistää aihe. mutta mä käytän LFV-kanavaa, mutta se mitä mä sinne laitan, pitää olla dekorreloitua, Niin just. eli erilaistettua. Se ei saa olla saman, esimerkiksi otetaan vaikka basso, Joo. niin bassosta niin kuin sitä samaa signaalia ei kannata ajaa left-rightiin ja sinne LFV-kanavaan. Koska sitten tullaan siihen tilanteeseen, että jos se signaali on sama, niin pahimmillaan, jos kuulijan LFV-kanava ei ole oikeassa vaiheessa suhteessa pääkanaviin, niin se alkaa kumoutua. Niin just. Mä sanon joku esimerkki, että miten esimerkiksi voisi jonkun bassosoittimen vaikka jakaa. No, subharmonic synthesizer on aina hyvä. Okei. Okay. Eli rakennetaan tavallaan, vaikka nyt otetaan, jos se ala E on 40 Hz, niin sitten me otetaan subharmonic synthesizer ja rakennetaan sinne alle tavallaan semmoista tietynlaista petiä. Ja silloinhan sä voit aina, niin kuin ei sun tarvitse koko aikaa sitä käyttää, sä voit käyttää aina satunnaisesti. Niin. Kyllä, mulla on tuossa esimerkiksi toi Synfis-esimerkki, mikä mulla on tuossa auki, niin kyllä mä siellä ajan niin kuin kontrarat menee mulla subharmonic synthesizerin kautta, että sinne tulee tavallaan semmoista eräänlaista kummitustaajuutta sitten vielä lisäksi. En mä ole niin puristi, että mä en sitä tekisi glasari-esimerkissäkään, koska se tuo semmoista tietynlaista jyrinää siihen, joka, no joku voi aistia sen, että se on niin kuin väärä nuotti sitten tai jotain, mutta se täytyy aina sitten tapauskohtaisesti katsoa. Niin. Ja tullaan tosiaan myös siihen, että silloin kun sä oot vaikka siellä konserttisalissa, niin siellähän joku siinä talon vaikka konserttitalon paikassa voi resonoida silleen, että sinne, se on se subharmonizer tavallaan. No periaatteessa kyllä. Jos sä vaikka kulmassa sanotaan, missä sit se korostuisi enemmän. Mutta mä ehkä ajattelen sen niin, että tämä on home entertainmentia ja tällä ei ole mitään tekemistä liven kanssa. Eli no klassisella puolella tässä on vähän jyrkemmät näkökulmat, mutta mä oon siinä mielessä Mortenin kannalla, että me tehdään paras mahdollinen kokemus tähän pisteeseen tässä kuuntelussa. Välittämättä siitä, että mikä on niin kuin jonkun ajatus siitä, että pitääkö olla konserttisalissa pönöttämässä jollain tietyllä paikalla. Ja sitten se bändi vaan on niin kuin siellä stagella. Mua kiinnostaa paljon enemmän tämä niin sanottu lisätty todellisuus. Niin just, joo. Miten sitten niinku tavallaan niinku takakaiutin maailma, niin käytät sä esimerkiksi jotain, kun on näitä tällaisia monikanavakaikuja tai jotain tällaisia, onko se niin kuin sellaisia, mitä tulee monesti käyttöön? Mikä se niin kuin ajatus niissä on? Ne on kehittynyt viimeisen 5 vuodenkin aikaikkunassa tosi paljon. Ja se, mikä niin kuin Pro Tools-maailmassa viimeisin kehitys oli se, että tuli nämä niin sanotut suuremmat kanavaleveydet. Okay. Eli Pro Tools oli pitkään semmoinen, että sä pystyit tekemään vain 7.1.2. Okay. Jolloinka sulla oli iso sudenkuoppa tuolla katossa. Se sun piste 2 oli käytännössä keskellä huonetta. Okay. Eli kun sä lähdit nostaan ylös jotain, niin se menikin tällainen pyramiidina tonne keskelle. Okay. Se ei suinkaan nouse suoraan ylös, vaan se nousi niin kuin viistoon. Just näin. Jolloinka tavallaan se piti kikkailla toisella tavalla, mutta se oli semmoinen iso sudenkuoppa, joka oli olemassa. Sitten tuli tämä 916, eli mulla käytännössä mä miksaan koko ajan 916. No mulla on 914 on tämä kuuntelu, tai 924, mutta käytännössä mulla on niin kuin virtuaalipisteet sitten tässä keskellä. Joo. Huone on sen kokoinen, että en ole vielä kokenut tarpeelliseksi lähteä niitä kahta tuonne asentamaan ehkä jossain vaiheessa, mutta tärkein ehkä vaan niin kuin ymmärtää se, niin nämä kaiut, joita nyt on olemassa, niin näistä on tullut semmoisia, että sä pystyt sen 916 kaiun tekemään ja määrittämään sen niin, että vaikka sulla olisi monoinstrumentti, niin tavallaan sen kaiun syöttö lähtee samasta pisteestä sinne algoritmiin, missä se instrumentti sijaitsee. Jos me halutaan tonne taakse, tohon kohtaan se instrumentti,
niin myös se kaikualgoritmi toimii niin, että se tietää, että se on tuossa kohdassa huonetta, jolloin se tavallaan kaiku rakentuu sen mukaan. Okay. Eli nämä on kehittynyt tosi paljon. Ja tulee niin kuin myös tulee käytettyä sit tosi monenlaisia ratkaisuja, mutta etenkin delayt ja kaikualgoritmit on kehittynyt nyt tosi paljon. Ja toinen, mikä on nämä automatic bannerit on kehittynyt niin, että se ei ole enää niin kuin stereo left-rightin välillä väpättämistä, vaan sä voit laittaa ne kiertää minnekä tahansa. Okay. Ja tavallaan niin kuin ohjelmoida ne erikseen. Minkälaista tämä on, niin kun kuulostaa prosessori intense hommalta, niin miten tähän pitää varautua niin kuin konehuoneen puolella? No konehuone, mulla on tuolla käytännössä yksi räkki, jossa mulla on vain 2 tietokonetta. Toinen on laukussa kulkeva läppäri, joka on se tavallaan päämiksauskone. Okay. Koska mä viehätyin jotenkin ajatuksesta, että mä pystyn vaikka junassa luurit päässä miksaamaan immersiivistä ääntä, minkä mä oon tehnytkin jo. Että mulla on laukussa Applen luurit ja käytännössä mä kuuntelen silloin sitä binauraalista downmixia. Mutta kun tietää, mitä on tekemässä, tai luulee tietävänsä, mitä on tekemässä, niin se onnistuu myös niin. Yeah. Mutta jossain vaiheessa se lopputulos pitää päästä testaan kaiuttimissa, koska se pitää toimia kaiuttimissa. Jos sä teet pelkillä kuulokkeilla, sit sä äkkiä ajaudut semmoisiin ratkaisuihin, jotka ei sitten toimikaan kaiuttimissa. Mikä niissä voi olla usein se niin kuin isoin, minkä sä oot huomannut issu, että jos sä miksaat kuulokkeella, mutta sit sä et kuuntele sitä fyysisillä kaiuttimilla? Tai semmoisia esimerkkejä, mitä voi esimerkiksi tulla? No se ehkä tulee tonne eteen, silloin tulee ne isoimmat, koska kuulokkeilla sä et kuule tuota left center rightia oikeasta suunnasta, vaan se tulee aina jostain täältä päältä tai sit sun silmien takaa. Se ei tule niinku edestä, ainakaan mulla. Joo. Mä en ole saanut missään vielä semmoista kokemusta, että kuulokkeet päässä se ääni tulisi oikeasti versus siihen, että se tulee tuosta keskikaiuttimesta. Yeah. Se johtuu ehkä siitä, että mä oon nämä reilu 20 vuotta istunut käytännössä left center right naaman edessä, niin mun aivot ei usko sitä, että kuulokkeet päässä se voi tulla tuosta edestä. Mutta tämähän on yksilöllistä, miten me kuullaan. Niin se on ehkä semmoinen, koska tuo LCR on se kaikista kriittisin. Niin. Just sen vuoksi, että ihmisen suuntakuulo on kaikista tarkimmillaan tulla edessä. Se on yksi vaikutus, mutta niin kuin se ainakin pitää päästä niin kuin testaamaan, jotta että miten se potkii. Niin just. Ja siellä on paljon semmoisia parametreja, jotka pitää säätää just tähän binaural downmixautumiseen. Niin ne vaan niin kuin pitää, koska se binaural downmix-parametrit, eli puhutaan näistä Dolbin Near Mid-4 parametreista, niin ne kuuluu vaan siellä kuulokkeissa. Ne ei vaikuta siihen, mitä sä kuulet kaiuttimista. Niin tää on yksi semmoinen iso asia, joka pitää pystyä testaamaan. Okei. Mielenkiintoista. Joo, tää on laaja aihe, mä tiedän tätä. Mitenköhän muuta? Mä sanoisin, että on ollut niinku tosi mielenkiintoista. Vähän tavallaan ehkä pintaraapasu tässä näin tähän niin kuin monikanava ääneen. Omat kokemukset on niin sellaisia alkeellisia testausjuttuja, että tässä avautui kyllä kokonaan uusi maailma mulle tähän näin. Niin hyvä, mä nyt sitten soitan sulle lopuksi tuossa muutaman esimerkin, jotta saat tavallaan etenkin tämä estetiikka-asia on ehkä se tärkein nyt. Että... Joo, mä varmaan nyt näillä meidän vuoden Mikeillä pääsee ihan sinne kuulijalle tätä kokemusta ei, mutta se on välittämään. tärkeää, että sä itse niin kun tavallaan kuulet sen, koska silloin sä ehkä ymmärrät enemmän tästä höpötyksestä. Että ilman muuta, kun mä odotan innolla tästä, päästään kuuntelemaan. Hei, kiitos Tommi tästä haastattelusta. Kiitos Jaakko. Tämä oli, milloin me ollaan viimeksi nähty tästä muutama vuosi. Muutama vuosi on aikaa, mutta hei, ihan oliko loistava. se tää? Hei, kato. Löytyykö? Kato, siinähän se on vielä. Piti olla. Kato, piti kaivaa hyllystä tää mukaan. Ihan loistava. Sä saat raapia tähän vielä nimmari. Ilman muuta. Jos joku haluaa jotain monikanavasta kysyä, niin onko sulla jotain, mistä sut tavoittaa? tomi@tomfloor.org. Aina saa laittaa sähköpostia ja niin kuin mä oon kaikille aina sanonut, niin tänne saa matalalla kynnyksellä tulla kuuntelemaan ja saa just niin pitkän luennon kuin haluaa aiheesta. Okei. Ja rohkaisenkin siellä voi anonyymisti lähestyä aiheella
Ja voi myös tulla sillain ihan omana itsenäänkin, että suosittelen tutustumista aiheeseen, koska tosiaan 60-luvun lopulla jo tehtiin quadi-äänitteitä amerikkalaisiin autoihin, joissa oli nelikanavainen äänentoisto. Ja sen takia niitä tehtiin. Okei, autossa on kyllä paras kuulla musaa, mutta veikkaa, että täällä on vielä parempi. Kiitos Tomi ja ensi kertaa. Kiitos. Kiitos.